Helvet. Homoja. Juoppoja ja narkkareita. Intiimissä konttorissa vähän puuhastellaan. Me vaikka jonkun homon kanssa naimisiin. Hankkikaa lapsia ja tehkää vielä niistäkin homoja. Mersin tuossa mennä homon kanssa naimisiin. Mitä helvetti? Muiden pervojen sekaan juhlimaan. Voi helvetin. Pervojen petihommat pelittää. Tästä irteen tapasu! Vai menikö homolta pupupöksyyn? Voi perhana sun kanssas! Voi hemmetin pitkä kynsi. Voi helvetti! Ettes yhtään häpeä! Ismo, lopeta! Karvanen kengänkuva persuksiin. Koita nyt rauhoittua! Minkä takia sä oot nykyään aina niin kireä? Minä oon herra talossani ja... Mitä helkkaria? Miten helkkarissa tämmönen voi olla edes mahdollista? Ole hyvä ja poistu. Pakkaa tavaras heti! Paraskin puhumaan! Paskaa. Perhana! Sinä selikas on käynyt kiinni jo! Persuksiin. Pysähdy pentele! Ja en varmaan! Terve menoa! Sen verran sanon vaan, että vaarallisen paljon alat kuulostaa äidiltäs. Voi saakeli! Voi saakeli tätä elämää! Voi saakeli tätä elämää! Älä sinne selittää, sä oot jäänyt kiinni jo!